Nyt tehdään kokonaan uusi olka-akseli ja tukivarsi tuohon. Kävitkö hakemaan minkkiturkin? En vielä. Pitää me saada tätä kiinni. Se on enää paikalla. Ohi. Niin. Ei tästä tule Ei. Pitäisikö se lähteä? Tampereelta oli tullut vissiin meille lähetys, tai ainakin joltain teiltä alkavasta kaupungista, eikö niin jotenkin ollut? Taisi olla Turusta. Niin, no teillä kumminkin. Kyllä. Mutta jos täältä löytyisi lääke meidän ongelmiin, että RT teki meille vähän suunnittelutyötä, että nyt tehdään kokonaan uusi olka-akseli ja tukivarsi tuohon meidän autoon. Että jos se nyt saataisiin se ohjaus kuriin. Me tehtiin sitten 3D-malli, skannattiin toi keula, että miten se toimii. Niin kun rengas kääntyi täällä. Tässä on nyt vanha vielä paikallaan. Nyt kun täällä rengas kääntyy yli 30 astetta, tää alapallon linja tähän iskarin yläpäähän ja renkaan kiinnityspiste, niitten paikkojen takia toi iskarin kautta alapallon linja muuttuu, eli kasteri, kun tolppa on tälleen pystysuornassa, niin positiivisen puolelle, että se koittaa pyörähtää oman akselin ympäri tuo auto. Et nyt me tehtiin tähän olka-akseli, tai ei me tehty, vaan RT teki niin muutoksia, että muutettiin näitten kahden kiinnityspisteen kulmaa ja tuotiin tätä olka-akselia lähemmäs tähän iskariin ja alapallon kiinnityspistettä tuotiin alemmas, että saatiin tukivarsikulma paremmaksi. Eli siinä on käytännössä muutettu niin kuin kaikkea. Et siitä on koetettu kopioida vähän BMW-tyylistä. Ja RThän nyt teki niin kuin, onko se ykkössarjalaisia ja 92 ja näihin, niin uuden kääntösetin, millä mä kävin kokeilemaan Tykkimäellä silloin meidän päivillä. Niin, se tuntui tosi hyvälle ja sitten koetettiin kopioida sitä ideologiaa tähän. Et katsotaan mitä siitä tulee. Ja sitten lähti mukaan PC-reisinki. Tää iskarin kiinnitys muuttuu. Tähän tulee niinku Bemarin iskarin alapää tänne. Niin tuli sitten uudet etutolpat PCltä. Ne lähti mukaan projektiin ja sitten täytyy madaltaa pikkasen, niin saatiin uudet jouset. Eli liian korkea ollut vieläkin. ei vaan tulee apujouset, että niin päästään siitä pyörän keventämisestä eroon, että se ei enää nosta sit yhtä rengasta ylös. Ja Pesämäellähän meillä oli hyvä video. Joo. Laitetaan pyöriä tohon noin. Niin. No siinä on hyvä esimerkki siitä, että mitä se ratti tekee tuolla vanhalla ohjauksella, kun se kevensi sit etupyörää. Että se koitti niinku riidellä ne renkaat siihen rattiin nähden, että aina kun rengas keveni, niin ratti kääntyi eri asentoon ja sitten kun se kopsahti taas maahan, niin se käänsi takaisin. Niin nyt päästään siitä ongelmasta eroon, kun saatiin uudet iskarit, ne on niinku pitkä isku iskarit ja sitten saadaan apujouset sinne, niin rengas pysyy koko ajan maassa. Kyllä. Sitten ei muuta kuin Joo. testaamaan. Saat kohta nypeltä. Nyt raffatko tullut sitten. Niin. Siitä pitäisi raffata ne tuet pois. Joko se on valmis? Ei. Meneekö vielä kauan? Mä tässä vielä hetken. Sä oot monta päivää saanut valmistautua. Se on kuin joulupaketti. Joko se on vielä? Ei oo. Okei. Sanon sitten. Okei. Tanelilta tuli kommenttia viime video. No. Paras aihe oli. Jaha. Sekin on vähän saanut muodonmuutosta. Joo. Pyysi siitä pikkuhiljaa. Niin, ei se vienyt kuin yhden joulun verran. Niin. Mutta olit sä vissiin jouluaikaan tää vähän muutakin touhunnut? No joo. Jotain muutakin tehtiin. Tää on ainakin saanut ihan uutta väriä ja... Makosous väri päälle. Kävitkö hakemaan minkkiturkin? En vielä. Täytyy hakea minkkiturkkia. Sitten semmonen karvalakki. Erilainen. Oo. Tästä otettiin tästä takapäästä muottia. Muotit on tuo hyllys. Niin nekin on Ne saapunut. täytyy vielä siivoa loppuun. No. Ne on siinä. Täältä on hävinnyt kokonaan bensaluukkuun ja kaikki Joo. sileeksi.
Iloiset posket sille. Joutuukohan vaihtaa työkalu? Mä ajattelin, että joko tulee se, että nyt se kuolee. Kaikki vähän niinku ottaa Petri. Niin. Ei mitään painetta. Ei. Olisikohan se sitten siinä? Ainakin riittävän siinä. Joo. Ja nythän meillä on täällä valmis tuote. Niin. Noin vaan. Kunnon Catchfish-mainonta. Oho. Hei, tarvitaan toinen semmonen pultti. No se on täällä reinissä. Joo, se on siellä reissä. Ei se Kunnan hommia, kunnan ei hommia. kato nyt ylis. Ahaa. Kädet tärisee kun vallalla. Niin. Jännittää. Ei se ikävä rinteen. No niin, tuu nyt. Tuu nyt. Joo, toi turha. Seuraavassa osassa mennään ja hankitaan tiimille mutteripulttilajia. Vieläkin siitä on puhuttu aika kauan. Ei joku yksi vuosi. Jep. No kohta vuoden. No niin, se on. No nyt se on aika lyhyt aika. Asennus on nyt tehty. Niin. Joo. Laittaa siihen se jarrulevyn paikalleen, niin se tippuu siitä. Viihti. Meidän täytyy purkaa. Ei. Joo. Miksi? Me saada tätä kiinni. Se on enää paikalla. Voi. Niin. Ei tästä tule Ei. Pitäisikö se lähteä kotiin? Joo. No mennään kohta. Ja sitä vähän on väärinpäin. Joo. Joo. Niin, se on toisen puolen. Justiinsa näin. Joo. Tämä tuli. Ei se voittu. Kyllä se vaan. On se väärin. Legendaarista. Jep. Ei ainakaan kovin montaa jengaa pyöräytettävänä tuossa. Niin. Muutama kuukausi aikaa vielä harjoitella. Niin. Me ollaan sitten keväällä valmiita. Niin. Sitten on nyt noita muovisia kevyempiä osia, niin mukaan harjoitella. Niin. Passaako se siihen? Siinäkö se on? Tänne tässä kyllä. Eikö niin joo, kun näitä ei vieläkään voi tässä olla ikänä. No, nyt se voi kasaa pöydällä. Ahaa. Pyöreän pöydän ääreen. Pyöriä. No, 4. Joo, niin. Meillä. Keravalla on erilaiset No pöydät. siellä on kaikki ihan erilaiset. Oh. Asiat hyviä. No se. Jestas sen. Ja heinäsirkat soittelee. Tuosta kun olisi jättänyt paskapuheen pois. Niin Ei olisi jäänyt suu yhtään auki. mitään. Suu auki. Näin, nyt mä vaihdan tuosta. Joko. Vetää ihan sanattomasti. No. Nyt en kyllä laskeudu vielä Vai mitä et? ennen kuin tää on varma homma. Laskee tuosta meidän tasolla. Niin joo. Se on käyty kontilla ja monta kertaa. Mut se tekee ihan hyvää sulle. Oo, nivelet Petri. Jep. Ei tuohon pitää tähän muutos. Tän takia tätä koekasata. Tiedä meniköhän tuo oikein päin. Ainakin on väärä kokonaan avoin. Mä hamin perään. No Ainut mikä pitää tehdä, niin sovittaa tuo vanne tohon vielä, että toi ei oo tuotu liikaa tukivarre kiinni, että pistetään alas. Jakohan siihen ensi vuodeksi saatais semmoset yksosaiset spacerit. Mikä vikamassa?
Nää toimii ihan pirun. Siis pitää muistaa, että mehän kuvataan tätä vuonna 2026, että jos sitten 27. Niin. Tässä voi käydä sillä Tuossa voi käydä. Ihan mitä tahansa. joku juttu tonne tukivarren alle. Se ei romahda. Ja se on vähän Tää vaan temppaa. pistää siihen ja Niin. voi sen sitten mittaa nahalla mitata, että sopiiko se, mutta vähän kyllä huolestuttavaa näin. Sopii se. Jääkö tilaa? On siellä tiluttaa kyllä tuo mikä tuo Alapalli. ei kun tuo Raipan. raita punttiutta. Niin on. Mä en näe täältä mitään. Ottaako se eski? Ottaa se kylläkin. Pitäisikö sieltä onko tuossa 2 noita rikkaa päällikkäin? Mut pitää olla. Pitääkö olla? Pitää. Onko varra? Ton pitää olla ton tukivarren samassa kulmassa kuin ton. Mutta se ei oo. Eikö oo? Ei. Täältä. Ainakaan minun silmällä. Niin tässä muuten varmaan mennään päje, koska tuo oloka on muutettu. Niin, se pitää nyt olla samassa kulmassa. Niin, siitä se niin näette, että siitä voisi ehkä ottaa yhden rikan pois. Pistähän lisää rikkoja sinne. No minä kyllä lisää. No ei minä kyllä. Ota pois. Ota pois. Ei, saa. No sitähän pääsee. Saa sen ottaa sen pää myös. Tää on molempi parempi. No. Miltä se nyt näyttää? Joo. Onko nyt tukivarsia ja raidetaanko samassa kulmassa? On se, kato sinäkin. Eli tämä ja tämä. Sun pitää kuvata alempaa. Ei sitä suoraan. No, nyt se on. Ei ollut jousipenkkiä, niin ei voinut mennä alas asti. No miten sä zoomata? No siinä se on. Ehkä tosta. En tiedä miten zoomataan. No ei. Tästä. Joo, oli se. Tämä on nyt tuplana. Ei tämä isommaksi ei valitettavasti mene, mutta Pitää mennä lähemmäs. katsojat voi tuosta näytöltä katsoa tosi läheltä, niin tuo tukivarsia rajataanko on nyt samassa kulmassa. Ei sitä sen enempää. Voit nyt jatkaa. Kiitos. Sanotaan, että kanta kun on väärässä asennossa, niin saattaa rapsia. No, siihen voidaan tehdä pikku modi. Se on ihan koko. Käydään Ronilla sorvaamassa siihen vähän se erilainen se alaholkki. Otetaanko se pyörä siitä pois ja todetaan, että se on ihan ok. Niin, ei muuta kuin siihen se iskari yläpään tai tuo alapään se pitää loveta se. 3D-malli on laitettu vähän paikalle, että täältä näkee sitä, että tämä tukivarsi on nyt niinku ihan eri asennossa verrattuna vanhaan. Ja tässä näkyy se vanha iskari alapää, että minkälainen rakenne se on. Ja sitten täällä on vertailumuotona sitten tämä uusi, että se muuttuu aika paljon erilaiseksi. Eli tämä väli nyt kasvoi huomattavasti pidemmäksi, että saatiin tämä tukivarsi parempaa kulmaa. Ja tää tolppa niin kuin kallistaa vähemmän, jolloin tää tavallaan rengas tekee pienemmän kiertoliikkeen, että se ei kierrä täällä kaukana, että ei tule semmoista niin kuin mikroaaltoilmiöä, että se kiertää tosi pitkällä, niin päästään sellaisista ongelmista nyt eroon tällä uudella alapäällä. Toivottavasti tää on meille toimiva resepti nyt. Niin. Valitettavasti se nähdään vasta sitten keväällä, mutta Se nähdään keväällä, että mitä sitten taas tulee, tuleeko mitään. tulos tai ulos vai miten se Joo, oli? just näin. Kyllä. Ja toivottavasti sitten seuraavaan vuoteen päästään tällä sitten suittelee ja katsoo mitä siitä tulee. Erittäin hienoa ainakin. Ehkä. Ja hyvä. Niin jos ei se ajo kulje ja niin. Hieno auto, jos ei muu. auto ei kulje, niin sitten pitää tuunata. Niin.
Joo, makosa päiville just sopiva. Jep. Kyllä. Ja makosapäivistä puheen ollen 28.2. Hyvinkäällä on Makosan ja Monsterin ja Hyvinkään UAn kanssa toteutettu yhteistyössä jääratapäivä, johon kaikki on tervetulleita. Tulee kilpakuljettajia ajamaan ja sitten tulee ihan tavan höntsäkuskeja ja ne on erittäin tervetulleita. Ja toivon mukaan. Saa tulla katsomaankin sinne paikan päälle ja toivotaan ihmisiä tulemaan katselemaan. Näkee vähän, että mitä kaikkea voi talvella tehdä. Ja esimerkkinä jotain kuskeja, ketä tulee, niin meillä on tullut rallikuljettaja, mikä ajaa VRCtä. Ja se on Teemu. Mikäs se nyt olikaan? Mikä se on? Niin. Suninen. Just näin. Niin, Suninen, juu. Meinasin kysyä, että oliko se mikä riftaskin. Kyllä se on ajanut jäärataa nyt vissiin useamman talven ja innostunut driftingistä muutenkin. Ja se oli innokkaana tulossa mukaan ja muitakin kuljettajia tulossa. Ja niistä infotaan myöhemmin, että ketä kaikki tulee. Niin pääsee katselemaan, että mitä maailmanmiehetkin ajaa. No sit se on hyvä, että mä taidan mennä töihin, niin mä en näytä mun mallisuorituksia, etteikä siinä Kouvolassa ollut ihan tarpeeksi sille kertaa. Löpö paikka. Kiitos RT Driftille tässä vaiheessa ja PC Racingille. Lähtivät tukemaan tätä projektia ja nyt jos keväällä saataisiin jotain uusia testejä ja jotain mahdollisia ongelmia taas eteen jonkun muun osa-alueen osalta. Kehitystyö ei ikinä lopu. Ei. Se, mielenkiintoinen nähdä, että minkälainen tulee ajatteluudelle etupäällä. Ootan ainakin paljon. Sitä jäädään jännittää, eiköhän tää jakso ollut niin sanotusti purkissaan. Jee. Ja tästä viime viikon lopulta jääratapätkiä, niin pääsee vähän fiilistelemään jos helmikuun loppupäivänä. Ihan näin loppuajatuksena, kun toi oli aikamoisessa kunnossa silloin viimeksi, kun oltiin täällä, niin monta purkkia on mennyt kittiä? 5 purkkia kittiä. Onko se niinku hyvän pohjan salaisuus? Joo, sitähän se on. No siinä näkee toisen. Niin. Oi. Nyt se on Taneli taas vähän eteenpäin.